Mä oon Riina Mansikkamäki. Ja mun tehtävä Intossa on sparrata yrityksiä. Vedän sellaista liiketoimintalentoon sparrausta, mihin voi tulla mukaan joko yritysryhmään tai sitten ihan yksilönä. Ja siinä käydään läpi liiketoiminnan eri osa-alueita, aina räätälöidään vähän ryhmästä riippuen se sisältöä. Lisäksi mä teen sijoittumistyötä, eli käyn kertomassa tai kehumassa Seinäjokea Etelä-Pohjanmaan ulkopuolella yrityksille. Ja heille sitten kartoitetaan täältä alueelta esimerkiksi alihankkijoita, jälleenmyyjiä tai vaikka toimittajia. Mä oon hyvä esittämään lempeästi kysymyksiä vaikeistakin asioista ja lukemaan niitä asiakastilanteita. Tämän työn ehdoton suola on se, että pääsee monipuolisesti tapaamaan erilaisia yrityksiä ja kuulemaan heidän ideoita ja innostumaan niistä menestystarinoista. Sitten ihan parasta on, kun löytää jonkun huippuosaavan yrityksen täältä kumppaniksi jotain spesifiä etsivälle. Tai saa yhteydenoton yritykseltä, joka haluaa tulla tänne Seinäjoelle, koska meillä on niin hyvä yritysilmapiiri.